Aldus Hopea Divisiona ja Duon ensimmäinen kohde lähtö 10. Auto liikkuu poissa numerot 6 ja 9. Vichonulop tie. Dagens dubbel ett. Silver divisione. Strukna 6-9. Ja startti runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Tässä käynnistyy 8 lapalla. Kaitos ulkoa vahvasti liikkeelle 7 Storm Sky ja se hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. Näin kolmossuosikki kärkeen. 3 Order by Boss johtavan kantaan. 5 Gesture Ball ravaa toista rataa ensimmäisenä. Ollaan kartumassa etusuoralle. 1 Kiera Sisu ravaa kolmannessa sisällä. Kärkipaikalla jatkaa numero 7 Storm Sky, joka otti kanunna startin 7 radalta. 5 Jester Ball tulee aivan rinnalla ja avauspuolikas tälle kaksikolla aikaan 090, 0,0 Firsta Femhundra lähdetään viimeiselle kierrokselle. 2 Umkarska suosikki on toisessa parissa ulkona, takanaan 10 Kiikkus Lordi, joka takaa kolmannen kiertoon, kakkosuosikki 12 Burning Line Graal. Ollaan Tarli Kaarteessa, neljännessä sisällä 8 alapalla Kaitos, toista rataa viimeisenä 11 Large Leader ja sisällä viimeisenä 4 Mad Image. Viimeistä kertaa kaadutaan takasuoraan, 7 Stormy Sky jatkaa kärkipaikalla rinnalla 5 Chester Bowl, 3 Order by Boss, seuraa johtava 2 Ulmukarskon toisessa parissa ulkona ja 1000 metriä, se mennään aikaan 11.0. Kesäisiä vauhtoja mennään viimeistä 500 metriä käynnistymässä, 11.0, 1000 metriä lähdetään viimeiselle 500 metrille. 7 Stormy Sky on johtanut koko matkan, 5 Chester Bowl on sen tuntumassa toisella radalla, 3 Order by Boss johtavan takana, 2 Ulmukarska kääntää kolmanteen sisälle, näin 12 Burning Line kraaletelee toiseen ulos, sen takana 10 Kiikkuus Lordi. Ollaan kaartumassa loppusuoralle ja 7 Stormy Sky hallitsee kärkipaikalla. Sen takana pussissa 3 Order by Boss, 5 Chester Ball on väsymässä toiselta. Tullaan loppusuoraan, 7 Stormy Sky, Chester Ball saa uutta yritysintoa. Ottama takana 3 Order by Boss on edelleen paketissa. 7 Stormy Sky johtaa ja johtaa maaliin saakka. 3 Order by Boss kakkoseksi tasaisesta rintamasta, Chester Ball tsemppaa kolmanneksi, 7 Stormy Sky.